Tämä on Eetun Visa. Tässä tulee 2 biisiä. Pieni pätkä niistä. Voit arvata, mikä biisi on kyseessä. Ja 3 sekunnin päästä tulee vastaus. Onko rakkautta ilmassa? Onko tänään turvallista ulkona? Vai onko vuorottelu vapaalla? Biisi oli Kuunnellaan vaan taivasta. Seuraava biisi. Surujen sillalta näin, tummien aaltojen uivan merelle päin. Ne ikäväni pintaan sai, ja lokit kirkuinen karanet on Hitchcockin linnuista kai. Biisi oli Kuka keksi rakkauden. Ja me näemme sitten seuraavan jakson parissa. Näkemiin.